No niin, mitkä teidän nimenne on vaikka? Paavo. Ja Marko Kantale. Mitä tää peli tänään oli? Oliko kivaa? Oliko hauskaa? Siis hauskaa oli, mutta kuumahan täällä tietysti oli heittää, että... Mutta aina on mukava voittaa. Erittäin mukava ollut pelata täällä ja varsinkin toisen hienon parikaverin kanssa. Mikä se lopullinen fiilis nyt tämän finaalin jälkeen sitten oli? Jaa, sen kun tietäs. Se oli aika vapauttava tunne. Väsynyt, mutta onnellinen.